Tiedättekö, mikä minua pitää hereillä? No tuo sade. Joka kerta kun pisarat piiskaavat kattopeltejä, sitä muistaa, mitä ei ole tullut vieläkään korjattua. Se on melkein yhtä vanha kuin minä, ja ei tule varmaan yllätyksenä, että se ei ole enää ihan tulitele. Viimeiset vuodet olen aina sateella kiertänyt kyttämässä eri huoneissa ja pelännyt, mistä alkaa vuotaa. Se ei ole leikin asia. Vesi löytää tiensä, sen nyt tajuaa maalaisjärjelläkin. Tänä kesänä alkoi ottaa tämä hermoilu aivoon. Kerroin kaverille asiasta ja sain nopeasti puhelinnumeron. Se oli se hetki, jolloin päätin soittaa ammattimiehille. Ja ennen kuin huomasinkaan, alkoi tapahtua. Kyllä ammattimiehiin voi luottaa. Ei sitä itse osasi kattohommia tehdä. Niin monta asiaa otettava huomioon, että jäisi kyllä itseltä tekemättä. Ammattilaiset osaavat hommansa ja pitävät huolen, että jokainen työvaihe tulee tehtyä kunnolla. Itse ei tarvitse kun ihailla, kun homma etenee ja katto vaihtuu uuteen. Tämä uusi katto on ollut kyllä ehdottomasti yksi elämäni parhaista sijoituksista. Nyt ei tarvitse enää sadepisaroita pelätä. En ole ennen tajunnutkaan, miten on mukava kuunnella, kun oikein kunnolla sataa. Iso kivi vierähti sydämeltä. Kiitos näiden ammattimiesten. Mikäs se näiden motto olikaan? Pidä huolta talosi tärkeimmästä osasta, katostasi.